estää Cameron Jonesin. Jones ympäri ilmaan, ympäri pohjaa. Pitkälti läpi eurooppalaisen uransa. Jones haastaa, onnistuu! Cameron Jones jälleen. Jones odottaa Skinnerin screen. Se vaihdetaan. Jones vastaa Lawson. Jones! Joe Lawson vaihtaa, mutta ei pysy edessä laillisesti. Ottaa kolmannen virheensä ja Cameron Jones viivalle. 3 pisteen suoritusta viimeistelemään ja kasvattamaan eroa 10. Siinä vielä Jones. Lawson ehdottomasti virhe. Hienosti suojelee Cameron Jones palloa ja luo kontakti tuolla vasemmalla kädellään. Näin. Rougeon ja Carterin tuplaskrin. Jonesin kolmonen! Cameron Jones venyttää johdon 13. Rougeon katsoo optiota, Nikkarinen kiinni nyt Skinnerissä, pallo ulos Henrik Kantonen. Hieno löytö, eipä se olekaan vähän kahdesta, mutta ilman saa pallon Jonesille. Jonesin kolmonen jälleen! Käsittämätön heittovirhe vierailijoilla. Cameron Jonesin toinen. Jones haastaa Kottia vastaan ympäri ilmaan! Ja pohjaan Cameron Jones! Pelaa uskomatonta ottelua. Seagulls vaihtaa kentälle 9, Antti Kanervo 31, Joe Lawson. Advan heittää heittämässä, China Boss kokaa heittoviivalla. Cameron Jones venyttämään johtoa 14. Kuittaamaan tuon Huffin onnistumisen kaaren takaa joka ikinen kerta, kun Seagulls saa kovan onnistumisen, niin Karhu Basket vastaa omallaan ja on käytännössä koko ottelun pitänyt kuitenkin Seagullsin kohtuullisen